Mitä helkuttia? Yes! Ai on hirveä pöli! Mua sattuu käteen! Onks tuppu? Ei luikia tänne! Ei! Terve ja heipä hei, se on Sakkiplistetä taas ja tervetuloa tänne Minecraft Diversity Kuoplepelun pariin Veikkoklon ja Jonsku IK:n kanssa. Tällä kertaa Diversityn ihmisessä maailmassa muodotaan Arena Branchi. Tässä on kaksi lyhyttä branchia jäljellä. Tämä on bossfightikin aika lyhyt branchi, mutta se otetaan viimeisenä se bossfightti. Tässä on tosiaan Arena ja Läpyrintti. Ja tässä videossa hoidetaan... Tässä hoidetaan Arena. Arena on tosiaan... No, Arena taistelu. Se on mopea, mitä pitää hoidella ja... päivittää armoreita ja tämmöistä kaikkea siistiä. Mä en tiedä yhtään, minkälainen tää Bedrock Diversityn Arena on. Mä toivon, että se on pelkkä copypaste sitä alkuperäistä, koska se Diversity 1 Arena on tosi basic. Mutta joo, ei mitään muistikuvaa. Eikö, mä oon ehkä nähnyt. Eikö se toi torni? Mä muistan, että se on ollut toi torni. Me nähtiin joskus Arena. On se ainakin nähty. Joo, toi on Adventure, mikä tossa. Se on se keltainen. Mumis oli tässä. Mun mielestä se on... Tää keltainen torni on Arena. Se pitäis olla se. Joo. Minecraft musiikki kicks in. Joo, Arena Branch. Yeah! Whee! Vesi hississä hississä. Näin. Missä vittu? Häh? Onks tää näin simppeli? Eikö sä creepereitä? Mä pitää varmaan tappaa nää creeperit, Faro. Ei se meni jo, se meni jo! Ideana oli mennä tuonne creepereiden joukkoon, nyt se leveri jo toimii. Me voidaan mennä jo, jos konne. Vedettiinkö mä jotenkin väärin? Eikö sun pitää mennä, vetää vipu sieltä creepereiden sijasta? Oli vaikea. Jos kuuluu. Ihan vaikeeta. Tää näyttää Ilmi. Ihan... tää on joku maha se. Piks? Meillä ei ole vastustajia tässä, me pitää tappaa possuja aluksi. Onks mä oikeassa paikassa? Saatteko te aseita? Possu! Let's kill that son of a bitch. Tässähän saa siis niinku jostain kaupasta ainakin. Joo, emeraldi. Se on mara... Smaragdi, joo. Mä kuulin tää ovel... Miks mä kuulin kyläläistä ääniä? No täällä on varmaan aika lailla erilaisia mopeja ja tämmösiä. Koska ton oikealla oleva ovella mä kuulin kyläläistä ääniä. Mä vihaan Minecraftin. Tuossa eessä. Siis Minecraftin musiikit on nostalgia, mutta herran jumala kun ne menee liian kovalle välillä. Onneksi mä oon asetus päällä. Mä tapaan possun! Toi... Hei! Yksi jäi! Ei joo! Yksi jäi! Ei mä maksa! Ihan rauhassa! Noniin, meikö maksaa meidät hiljaiseksi? Kattokaa, tuossa ylhäällä näkyy possun kuvakeli. Tää oli possuhuone. Toi näyttää, mikä mobi täällä. Täällä kuuluu kyläläistä ääniä. Niin täällä olikin. Ah, se on soppi. Tapetaan... Mulla on 4 emeraldia. Tapetaan peronmaa. Ostin kepi. Pitäisikö meidän tehdä sillä, että me yhdistetään nämä meidän emeraldia ja ostetaan aina kaikille vai mitä? Ehkä mennään sitä omatko. Keppi. Ei kannata ostaa, kun näitä varmaan säästää myöhemmäksi. Se oli vaan yhden emeraldi. Toki eikö keppi tee ihan saman verran damagea kuin sun nyrkki? Sano, ku ampiaisia, ei heli. Ei. Mulla on pahoja muista Skyblockin ampiasta, kun joskus suututtaa. Ei niin. Hätä, mä oon mestari tappaa näitä. Nimenomaan ne tappo sut sillä. Tykitään ampiaisia kepillä. No silmäni se rotkoo. Anna nyt tikusta sille. Noniin! Tungetaan tikku niitä, sanonko minne? Persen reikä. Sinne. Just sinne. Pöllön silmään suoraan. Missä? Ne on oikeastaan pahoja. Kuolkaa! Kuole! Noi. Pitäisikö antaa kaikki emeraldit yhdelle henkilölle? No, sitten mä sanoinkin, että eikö se ole järkevää, että me pystytään... Yhdestä. Jos se on minä ihan vaan kontsan takia, kun mä ostan niitä. Ui. Nähän ei edes voi tappaa. Nähän ei voi tappaa sua loppuun asti. Koska... Tää diiliä, että Veikko ottaa ne rahat. Ainako ei voi... Putser. Mikä vitun putser? Miten sinne pääsee? Niitä syntyy uusiksi. Eikö niitä pitää tappaa 6 kappaletta vielä. Tossa näkyy, kuinka monta niitä pitää tappaa. Niin, mut vähän kuoltiin. Eiks niitä ollut 3 jäljellä? Oh no. Niin, varmaan nousi. Oh no. Pademme. Eikö 5? Joo. Oi. Ei saa kuolla. Hitto, tää on vaikeeta. Noi. Saatiks me tarpeeksi? Eiku 2 vielä. Eiks me mennä tänne? Johdataan ne tänne. Mä tapoin yhden. Hei, vielä vähän. Tapetan tää! Yks vielä, älkää kuulua. Se on one-shotti se yks niistä. No vittu, en minä nyt enää tiedä mikä se oli se. Niin vittu, mikä näistä? Mistä sä muuten tiedät? Mennä. Ai saat! Ja mistä sä Jonsko tiedät sen? Ne tulee tänne! Apua! Hei, anna se keppi ja yks emeraldi sillä. Keppi ja yks emeraldi. Mä en pystykö interaktaa vähän kanssa kun Veikko. Veikko, varo! Svatteja! Tätäkin nää miekat hommat on. Miekka. Tossa on noin emeraldit, jos joku... Mä voin ottaa. On siinä. Jonsku heitä saa mulle. Pidän ne hyvässä tallessa. Mä ostin puumiekan. Ne tuli takaisin sulle. Seuraava on...
Saatko sä alennusta, jos sä pistät puukeppikin? Ei saakeli, niin toi seuraava on toi helvetin... Mä en pysty kanssa, eli puukeppi... Oh. Toi seuraava mobi, niin on toi hiekkamadu. Osta... Hei, vois sä se ostaa vielä veikolle, niin tää on ihan hyvä osa. No. Mä menin jo alas. Mitä siellä ois ollu? Tää on tää... Kun mä haluan veikolle... miekan. No. Niin veikollekin puumiekka. Mä valitsen ylös. Nyt hyppää N, Y, T, nyt. Kyllä tää toimii, tuo auttaa joskus. Tuo auttaa, sä olit jo ihan sikan lähellä. No antaa olla, sä kuulet kohta kuitenkin. Täällä on näitä, täällä on näitä idioottiötököitä. Ah, sokeritoukkia vai mitä? Ei no sokeritoukkia, nää on näitä silverfishe. Nää on sokeritoukkia suomeksi. Ah, en kuks silverfish. Joo, tää on niinku se Diversity 1 areena, tässä on vaan uudet mobit ja uudet areenat. Joo. Oi. No Veikko, mä saat... Bedbox! Mä voin heittää sinne ylös, aha, no niin, tulitin alas. Au! Nää on kyllä helpompia kuin ne ampias. Nää ampias tuli ihan oppilaisesti. Tuossa luki, että nää olisi jotain sänkyötököitä. Bedbox. Bedbox. Sänkytoukat. Kihomatoja kuule täällä. Noin. Kihomatojen torjujat täällä. Missä niitä niinku tuossa on? Tuossa luki, että bedbox tappoi ton Veiko. Eiku niistä tulee noista. Tuonne spawnaa. Oi, mikä määrä! Ui, saakeli! Näistä saa farmattua emeraldia. Mä voidaan jäädä tänne farmaa, kun kohta on kuitenkin vaikeampia hirviöitä. Ei me jos me kaikille ostetaan se tietty ase, sit me myydään se seuraavalla kerralla, eiks me saada alennusta? Voi olla. Usovi aukes. Äkkiä tänne. Ja ei se tällä kertaa oo. Oota mä kokeilin tappaa tänne. Joo, heti käy emeraldit mulle, mä teen meille kaikille armorit. Siinä. Mä otin se pois sen päältä. Tuo tulee kuitenkin kota... No nyt on kahdet housut! Voi jumaa! Mä hakkaan sit housuilla noita. Sori Veikko, sä tarvit varahousut. Zombeja. Missä? Ai kyläläiset zombe. Housulla tapetaan. Jonsko, älä lyö Veikkoa. No. Veikko on yksi zombi. No mitä minä oon possu, en minä oo zombi. No helppo. No, miksi ne on päästä niinku vaikeemmas? Ei zombi. Kuitenkaan sitä kuin Ender-tä, kun ne tulee kohta. Mut tapetaan 10 Ender-tä. Vitereitä, tapa 10 viteriä samassa huoneessa. Siinä. Näitä tulee liian hitaasti, niitä ampeissa tuli ihan saakenimoinen määrä. Niitä kerroit tappaa, kun niitä vaan spawnaa, sori. Nää miekat menee kohta rikki. No me saadaan varmaan kivimiekat seuraavana, jos pitäis veikata. Ainakin tää versi ykkösen arena saa ainakin parantua pikkuhiljaa ne armorit. Tuli jotain timanttiarmoreja loppujen lopuksi. No, ei me koko massi voida vetää millään nahka-armoreilla. No ei näin kestä mitään nahka-armoreita. Siellä. Lohousut. Kaksi vielä. Niillä tapetaan Flesh Eaters. Näiden nimi ei ole zombi, vaan Flesh Eaters. Ei hätää, jos menee host trikki Veikolla varahost. No mennään, let's go. No. Heittikää taas emeraldit mulle. Mä katson mitä tää on. Kivimiakkaa. Jos sulla on se puumiakka, niin se on alennuksessa. No ei joo mulla on just. Se on no, just menossa. Veikko tänne, mä oon ostamassa sulle asioita. Mä voin nostaa sulle kyllä kivimiakkaa. Mä nyt lyö mua, mä kuolen oikeesti ihan just. Tossa Veikko, tossa. Veikko. Kivimiakka. Ota se. Muuta täältä ei saakka. Tuo Jonsku oikeesti tää tapahtuu. Jonsku tossa. Tää isi meni just ylös. Sit mennään. Ei se oo mitään muuta. 12 luuranko hyhjelmi. No on tosi vaikeeta kää. Ainakin meillä kilpeä. Ja yksi siis, nuoli tekee siis, vain melkein. Mä vannon, näitä ei voi edes tappaa, eli jos sulla ei oo kilpeä. Niinku ilman tota damagea. Näistä pakko ottaa yksi damage ainakin. Voi. Summitavasta saakelin voi, nopea. Voi, jos sä väistät sen nuolen. Väistelee vaan. Tässä on yksi! Veikokin meitä on enemmän dogaa. Aissa, haista paska! Oh, erehdyi. Ups. Oi voi. Hei! Chill! Miks näette nimet on Bone Boy? Mikä? Bone Boy. Bone Boys! Miks näette ilmoittaa ponhaa? Luupojat! Luupojat. Toi on vielä tommonen niinku veljempi nimi sanoa Boys. Vaan Boys. Laittaa noin. Tää on muuten, että areenat menee sen teeman mukaisesti. Katsotaan, täällä on tämmösiä luurankoja tai täällä niinku tämmösiä niinku isoja luita. Tämmösiä. Mennään. Tämmösiä mä oon tehnyt tossa, oi mulla on jääty peli. Tämmösiä mä oon tehnyt siis tossa niinku kreativessa. Heitäkö taas emeraldit? Simpoka armorit. Siinä on 8 emeraldit. Meni kaikki Jonskulle. Simpoka armorit, yhtään paremmat. Ei helvetti, seuraavat on vesit zombeja. Heitä nyt. Mun mielestä ei kartoa sanoa, että ostaa. No ei hirveen hyviä noi armorit. Mitä voisi noi paskemmat. Eiku ei, mä haluan kattoo. No, kai mä haluan paskemmat. Ei, ne paskemmat on melkein yhtä paskemmat. Letero armorit on sama kuin rauta armorit. Ne antaa yhtä paljon defensea, jos ette tiennä.
Miksi vitussa on toi? Sehän menee melkein sekunnis rikki. Nostan pari. Mä ostan chestplate ja housut kaikille meille. Ei, älä osta housuja, veikulla housuja. Aa, niistä saa alennusta, jos meillä on tota... Niinku... Mulla on yhden. Hittikä armorit moni nevi. Ei, mä ostin full armorit. Mä ostin full armorit tossa. Kuuluu äänistä, kun toi Veikko. Oho. Tossa on seuraavana. Jos mä hitan sulle niitä heitä. No, et tullut eessä. Sori, mä pölin sun housut. Mä sanon mitään niistä. Ota nyt ne. Siinä. Mulla on vielä. Mä oon sitten köyhiä, meillä on vaan 4 sparagnia. Jons, ku ota leitä. We are poor. Se on joku magneetti. Oh no. Mä sanoin, että te opesitte. Ei Trideni. Kattokaa meidän hyppyä, kun mette pinnan päälle. Varokaa sit muista niitä Atrain zombeja, ne tekee joku 5 damakea. No mistä mä puhuinkin? No tuolla on Atrain zombi. Missä? Tuolla alhaalois. No niitä kuuluu nimenomaan tappaa, nehän on nää. Tapassa. Atrain miehiä 2 täällä. Mä oon sitä oikeesti köyhiä, me tarvitaan näitä smaragdeja. Mä jätän tähystää niitä autossa. Ilmahyökkäys! Et heitä! Ilmahyökkäys. Et! No. Miten se on ilmahyökkäys, jos sä hyppäät veteen? Se on vesihyökkäys, äijä. No joo. Fair point. Ai! How dare you! Siitä! Kuulostaa minulta, kun mulla on aamulla paljon limaa kurkussa, niin aloittaa videota. Noin. Näyttää niin tyhmältä, kun toi jalat vaan nousee tohon veden pintaan. Ai vitti koira! Juu! Oi! Sakke! Tuli tielle! Mä vaan remppu! Ai vittu! Mikä Entity Div Arena? Swimmers! Mikä toi? Entity Div Arena mod. Vähän koodit jäänyt satanaa peliin. Paljon niitä on! Nyt! Nopee! Teurasto! No menee miakakin rikki kohta. Mennä! Kiitos, että teette työt mun puolesta. Mitä se myy? Rautamiakat! No hyvät, mut heittikää tän. Siinä on 7. Heittikää myös teidän kivimiakat, jos saatte alennusta rautamiakoista. Noin. Ei. Ai se on 11, ei oo 3. Mikä se seuraava on? Onks toi pillageri? Tossa. Ah, ne on skuit. Siellä. Me next. Onks toi pillageri vai noita? Noita. Onks se näistä isoa hattua, mikä siinä? Noidot on ihan verta. Parkour! Ai pinkki! Menee samaan kategoriaan kuin ne ampiaiset. Ihan persestä, kun tää myrkytys. Ei saatana. Mitä? Fashion Icon! Mikä vitu Fashion Icon? Niiden nimi on Fashion Icons. Muodin ikonit. Okei. Okay. Näitä ei muodistaa pittua. Oletteko ikinä löytänyt Minecraftissa noidan talo? Se on aika harvinainen oikeasti. Mä oon kerran löytänyt sen. Siellä oli musta kissi. Mitä? Vittu! Mä löytänyt. Vitu Fashion Iconit. Muoti ikoni tulee turpaan. 2 vielä. Täällä. Ei tuli tää paskin musiikki mulla tää tydydydyn. Viimeinen, mennään, let's go. Josko tapas se? Älä mua lyö! Me päästiin jo. Nyt saa rauta-armorit. No nää on aika samat, ei tarvi, säästetään vaan seuraavia asioihin. Mä riisuudun. No riisuun. No se on sit sun omasta palkkapussista. Niin, menee sun omat menee tässä. Ja sori. Mostin vääriä! Mostin vaikka 3 emeraldia, kun se olisi ollut yhdelläkin emeraldilla. Eiku ei ollut. Eiku sä saat emeraldeja nostaa? Aaaa! Ei perse, meillä on magmakupet seuraavaksi. Ne on ihan järkyttäviä. Tossa ei osku. Kimi! Magmakubit aiemmin. Magmakupet! Jumma komee. Todella perseestä. Ai täällä on mitä väärä! Nyt täällä on slaimi. Hei! Väärä vihollinen. Wrong enemy. Green Gloopers Hot Blockers. Green Gloopers Hot... Mikä Blockers? Näin edes monistaudu. No, näin yhtään paikalla, kun näin monistaudu. Nähän sika helppoa, kun näin monistaudu. Tää on mun ensimmäinen. Tää on mun uusin. Tää on mun kallein. Ja tää taas halvin tällainen. Tää on mun värikkäin. Ja tästä pidän vähiten.
Ja tästä lempparista mä tykkään eniten. Mennään. Täkään tämä myy. Timanttimiekka. Seuraavaksi on... Heitä tää emeraldit. Mikä toi on toi mobi? Aavikko zombi. Heitä tänne joskus ne emeraldit. Miksi on lunta ja jäätä? Tossa. Ja miksi on lunta, jos on aavikko zombi? Mä ostin jo itelläni. Heitä vaikka sun miekka tänne sadan alennusta. Rautamiekka. Ei näitä zombeina perässä josta. Niinku ne antaa sen myrkytyksen. Just se. Antaaks aavikko zombit? Mä en tiedä. Mistä antaa myrkytystä? Antaa. Mistä täällä on lunta? Mistä täällä on lunta? On täällä jotain muitakin vihuja. Kattokaa tuolta oikein. Räkkelipöyssä sensurfers. No niitä ärsyttäviä juustoritypejä. On niitä, jotka on puhuttu niillä myrkkynuolilla. Näitä justi. Näitä. Mä en tiedä, että nää on lumibiomien zombe. Tää on. Nää tulee sillä lailla, kun on joku lumibiomi, niin ne tulee yöllä. Niitä tulee ihan helvetisti yöisi. Eiks nää ollu niitä, jotka teki sillä lailla, että ne menee niillä luurankohevosilla? Ei oo niitä. Enää mua lyö! Normiskeletoneja, muuten ne jo nuolet ihan perseestä. Ei, Emeraldi jäi! Unohan. Aissa, mitä tää efekti on? Mä painan 2 kiloa, okei. Okay. Tekee musta läski. Se on hidastus. 2 kiloa, se on vähän, aika vähän. Niin on. 2 kiloa on helvetin vähän. Miekä saa tänään höyhenen kevyt. Let's go! Ne menee vaan helpommaks koko ajan. Missä haaste? Ja seuraavaks Timu kamat. Tänne. Tän takia te ei ois pitänyt ostaa ne rauta-armorit. Ei nyt tänne! Oota. Ja teidän armorit mun inevi. Seuraavaks on spiderit. Oota, vie mun emeraldit. Noin. Joo, heittäkää teidän armorit. Ota ne. Veikko, heitä armorit. Te ette saa teidän armorista alennuksia. Toi oli väärä, ei mun Timu miekkaan pitäny heittää. Te ette tarvitse saada alennuksia teidän armorista. Aani kun me skipattiin se yks armori, voi vittu! Mitä mä sitten niin. Mitä mä sitten teen näille? Jonskulle timukamat. Nämä maksaa ihan kone. Noin, niin mitä? Timanttikypärä Veikolle. Tänne noin. Miks Veikolle? Tää on ryöstä. Kos Veikko on parempi tyyppi. Voi vittu mä tapaan. Tän. Hei! Mitä? Hei! Se löi sua, kannattaa löyttää vaan se. Hämähäkkä. Onks nää kiivespaidereita vai normi? Varmaan sekä että. Ne on sekä että. Smaller glaveless, larger glaveless. Niinku kiivespaidereita on pienempiä. Noin paljon pienempiä. Mä en tiedä, et kiivespaidereita on noin paljon pienempiä. Ei ne noin paljon oo pienempiä. No onhan näkö, katon nyt. Ei ole noin pieniä. Ei ole. Oletteko varmaa? Olen täysin. On! Mä oon pelannut enemmän Minecraftia kuin sinä. Mut ette siellä pimeässä näin oikee. Et tiedä. Miten nää menee vaan helppiin? Ei ole. Sä oot elämässä ollut 2 kertaa niissä ylätyissä kaivoksissa ja mä oon käynyt aika monta kertaa enemmän kuin sinä. Sama asia. Heijaa. Ja mä pelaan 2 päivää, sit pelasin viimeksi Minecraftia ja kävin siellä, ne oli tän. Ei ollut. No normaali kokosia. Enää. Aa, pillakereita. Sos, mitä se myy? Oi. Oh, hell yeah. Heittäkää teidän timattimekat mulle. Osta ne jos on varaa, osta suojatkin. Heitä joskus timattimekat mä. Osta kiileveä, ihan varmasti kiileveä nosta. Sinä miekat. Ja sitten... sit mä ostan kiileveen. Hetki, mulla ei kypärää. No mulla on se kypärä tossa joskus. Eiku tossa. Nyt on ruma. Onks täällä kaikilla kilvet ne? Mä en mieluummin ilmaa kypärää. Näh. Hyi, tää on ruma kypärä, hyi. Pillakreita seuraavana. Shooters Butchers. Missä? Ei saakeli, ne kirvesmiehet on ikäviä ihmisiä. No ei enää, kun meillä on kilvi. Niin on. Missä niitä edes on? Tuo. Ai, pintikoira! Au, helvetti. Mä sanoin, ne teki jo sikana damakee. Ai jumalauta! Mä en vähättele, ettei tänä ikinä. Tälläkin me saatiin nää kilvet. Mä kyllä kirvesmiehet tekee ihan helvetistä. 4 sydäntä, ei ku 3. Au. Tänne. Tuuko tänne keskustaa, herran jumala! Varmaan tekee sulle vähemmän damakee, kun sulla on Timu kamat. No niinpä. Niin.
Mulla onko tää armoli trikki? Okei, näkyy olla rikki mä. Tekee ne myös Veikolla, kun Veikolla on timanttitukara. Voi itse, kun niinku parantaa tosi paljon. Parantaa se aika paljon. Onks mä aina koko kuollu näille? Mä oon kerran. Te molemmat ootte. Mutta mistäköhän syystä sä et oo niin kuollu? Vittu! Niin, taidosta. Turpa kiinni. Pää tulee. Oi saatana. Oi on perseestä. Josku niin me tappaan, kun sä oot niin pro-pelaaja. Josku tänne läjää vaan, josku sä oot niin vitu hyvä. Mä oon one shotti. Tuu nyt tänne sieltä sitten. No. Mihin sä kuolit? Bovi. Kilep. Ottakaa nyt perkele, kilepi, kilvestä Bovi. Miehiä mun persessä kiinni. Hyi, yeah. Placeit seuraavana. Mä voin ottaa kyllä. Joo, me tarvitaan popit. Se on olemaan placeja, niin tarvitaan popit. Tänne. Siinä on kaikki tarvii. Suojat vaan suojaa niitä iskuja. Ei sitä mukaan saa popia mitenkään muuten. Ei. No mennään nyt. Mennään vaan. Ei tarvita popia. Mennään vaan. Koska placeit kuolee helposti, kun pääsee vaan tien lähelle. Fire guy short legends. Mitä? Täällä on siis placeja lisäksi. Mitä täällä on placeja lisäksi? Onko niitä mustia luurankoja? Aa. On. O, mitä? Mitä on tulla sieltä? Sus! Tämmösehän ei se on Minecraftissa. Sakke, älä sano nyt, että toi on normaali kokoisia. No ei ole, no joo, tai ihan joo. He tuo fire, ylhäällä on. Fire guys. He tulee se on placeit. Ei, tuolla siellä on niitä spawnin. Joo, placeit on ylhäällä, noi tyypit on alhaalla, ne pikkutyypit. Jaiks! Ai. Joo, täällä on niitä spawnit. Ei saakeli. Noin, osuin yhteen. Mä voin shottaa nää. Ai ne vaan sattaa, ai vittu! Hat! Ai, mä tapaan minun placeen, Mä tekin masentaa, kun tämmösen, että mun jalankokoiset viholliset tappaa mut kolmesta lyönnistä. Mä menen siihen laavaan, ai saakeli! Nyt menee vaikeeks. Mä tekin niin saakelisti damagee. Hitto, sun takia mä voin huttia mun jouskarilla. Au! Mitä?! Miksi sinä näivetyit? Veikko sun takanos! Täällä. Miten ne ylös pääsee? Ui. Oota, mä voin hoitaa. Missä tossa? Niin sulla on se povi jo. Ois se povi pitänyt ottaa. Uusi resepti, kiva. Mut kyllähän nekin tonne ylös pääsee. No en. Siinä on mun vastaus. No en, mä voin snaippaa vielä yhden. Mä hoidan. Noin, mennä. Ottaa. Noin, mennä. Ui saakeli, mua jahtaa pikkumiehet. Ottakaa emeraldia maasta, jos löytyy. Netherit ja armorit. Siinä on 15. Tehdään meille netherit ja armorit. Ai. Josku jätä emeraldit. Ja heittikää teidän armorit. Eikö me ei voida tehdä netherit ja armorit, kun siellä oli timantti ja armorit. Eli Joskulle ei voidaan tehdä. Ei saa, seuraavaksi on ne helvetin pillakerroikot. Ei, sä voit tehdä Veikolle kypärä. Siis tänne. Mä en tiedä, onko Sokke tappanut ikinä niitä. No on ne, jotka laittaa manalta niitä juttuja. Ei. Just no, nää saa monajat, jotka ampuu näitä veksejä. Wizards. No on vaan simpelisti Wizards. Au! No oitio. Nyt tapetaan toistamiseen veksi. Siis lasketaanko noin pikku lentävät tyypit näihin niinku viholliseksi? Vai pitääks sulla just tää niinku itse hahmo? En mä usko. Katso vaan, siinä lentää. 21. Ei ainakaan ne tiputa emeraldoja. Älä tee taikoja! Pitää tappaa. Miks me pitää tappaa taas veksi? Eikö me tapettu jo saakka poissossa? Kuole veks. Onks toi kun tulee toi maanalta toi isku, niin se kuuluu tähän kun käynnistää moottorisaa. Niin spawna liian hitaasti. Se kun ne kuolee ne oksentu. Joo, niitä ei lasketa, ne pitää olla ne isot tyypit. Oi saatana! Noin. Itto jouskari OP. Mun nuolet vaan mennään loppu kesken. Hän miettää se, että jos semmosia boss fightteja. Diversity 3. Tuli semmosia custom boss fightteja. Matchimet ja onneksi olkoon löyt joo. Se on johto sit, mä oon mietin. Mä mietin, että onko se tulossa mun kimppuun vai et. Ei mennä. Oi vittu! Mene! Au! Pois tieltä. No niin, mä oon toisella puolella areena. Atrain! Mä soisin. Mitä siellä tarvii? Yhden miekan. Netheritti miekan ja yhden emeraldin. Mä en ota. Mä voin ottaa. Mä otan riski. Heitä mulle sun miakka. Miksi minä voin? Mä oon... Heitä sun netheritti miakka mulle, niin mä teen sulle myös.
Noin. Sammy the Brute! Sammy the Brute! Oi mitä? Atraimella! Mikä? Sammy the Brute! Meitä on haurukas se perseestä. Tätä varten mulla on jouskari. Kauhallin näkönen toi. Tän takia niitä atraimia myytiin. Se pitää osaa siihen tyyppiin, niin, se matkustaja. Kai. Molempii. Ja muu... Sakka hämää. Hämää? Niin todennäköisesti paljon damakea. Niinku Atrain tekee yhtä paljon damakea kuin rautamiekka. Noni Sami, kuole. Oi oi, ei lentäviä kakkiaisia. Ei. Täällä on lentäviä kakkiaisia. Ei. Tota on nopea. Missä pieni pois? Auu! Sammy te purte teurasti mut. Sammy. Mä menetin mun Atraimia, missä se on? Mulla ei oo miakkaa. Onks... Eiku se on mulla, mitä, miks se mulla on? Mä jotenkin droppasin sen vaan. Mä tippu maahan. Kun mä kuolin. Tän... Eikö sä oot olla silloin kun sä heitit sen, niin sä kuolitkin silloin? Niin, niin, nyt hakataan se! Hakataan nappula. Turpaa! Sakinin nappula kuole. Ai vittu, suoraan veikko. Heitin sua Atraimella jalkaa. Ups, vahinko. Kuole Sami, hakataan nappula, ai vittu. Aika väkivaltainen nappula. Hakataan pienempiä. Tää on vaikea osua jouskarin, mun nuolet loppu. Kuole! Se saa hiiliä! Se saa hiiliä koko ajan. Oi suoraan jonskuora karaivo. Suoraan veikkoon jalkoon. Se on jokaisesta kuolemasta hiiliä. Sori. Jos saa kuolemasta hiiliä. Nyt keskitytään, Mä sun pelkästään veikkoon. Ai saakeli. Mä sun pelkästään veikkoon. No miksi sä sakkeen lyö sillä? Se tekee yhtä paljon damakea kuin rautaa. No kun mä, jos se pääsee mun lähelle, niin mä otan ihan vittu sitten damakea. Ai saatana. Noin muuten jatraimme. Apua, auttako! Se pääsee lähelle. Ui! Se on täydet hopet ihan just. Ja mulla kun... Mulla menee muuten toi... Siis tää on ihan mahdoton bossi! Siis kattokaa se hopeita! Nyt mennään, nyt eikö mennään nahkkaan se nappula. Nyt pistetään se paussille. Kun ei kilpikään auta mitään tässä. Ah niin mä en oo käyttänyt kilpeessä. Nyt! Sokulma, se ei päässyt mihinkään. Noni, kuole Sami! Josko niitä tuspedeilleen tänne. I have the high ground. Josko, älä nyt please heitä mua. Yes! Villa tuli jonnekin. Tuliks villa jonnekin? Ai saakeli puolue. No, tänne. Se päättyi siihen. Et sä koo. Villa. Näin. No mitä mä kuolin siihen? Veikka kuoli vaatamaan. Tällä kertaa mä sain ihan villa. Yeah. Heti kun näkis jotain. No mä olen sinisessä maailmassa. Niin mäkin. Mä en näe mitään. Mä oon sinisessä maailmassa. Kaikki ollaan. Näin. Okei. Sä et pistä villaa. Mitä helvettiä? Sä et pistä villaa. No en pistä villaa, kun mä spavnasin tänne helvetin. Mä otan quit branch, jos sä näet sen quit branch. Siis mä kuolin tänne. Se on sopii vieressä quit branch. Et pistä! Ei mun tällä! Mä katon, mulla lähti se keltainen villa mun ilmistä pois. Mä säikähdin jo hetken aika. Näin. Siis mulla siis lähti se villa pois, mulla menetettiin se. Näin, siellä. Mut joo, siinä on tää Diversity Co-op-video, Arena Brands, ihan hauska. Ja välillä vähän puuduttava, kun oli vaikka tappaa joitain niitä, mutta ihan hauska oli tää kyllä. Tää oli kehittynyt versio siitä Diversity 1 Areenasta. Mut joo, tästä videosta, jos piti videosta, laittaa tälle videolle tykkästä, tilatkaa mun kanava, muuta semmoista, ja me nähdään tulevissa videoissa striimeissä, ja siihen asti se on... Hei hei! Hei hei! Hei hei!